Ja hyvää iltaa, rakkaat katsojat. Se on teidän host to the most, Jay Keesy, eli Jesse Keihäsvuori. Tervetuloa Palatsi Liveen. Vielä alkuun kiitos kaikille viime viikon katsojille ja varsinkin Edille uskomattomasta esityksestä. Pidemmittä puheita otetaan haastatteluun tämän viikon artisti Tuomas Kauhanen. Mitä äijä? Mitäpä tässä? Täällä mä nyt olen. Tässä mä nyt olen. Tää on vissi jäbä eka striimikeikka for life. Joo. Ensimmäinen ikinä ja okay. Sanot, että mä jännittää tää. Okay. Mitkä muut fiilikset? Ootko innoissaan jollain tasolla? Mitä sä ootat tästä? Mä en oikein tiedä, mitä odottaa. Siis, kun mulle räppikeikkojen hienous on ollut aina se esiintyjän ja yleisön välinen synergia. Ja nyt kun sulkee yleisön pois yhtälöstä, niin tää on mielenkiintoista katsoa, mitä tästä tulee. Todellakin yleisö on vaan siellä kotisohvilla. Kyllä tänne tulee interaktioita vielä, ei hätää. Tämä on vähän sellainen poikkeuksellinen tilanne anyway. Onko sinulla tuo korona silleen vaikuttanut muuta sun elämään? Tai silleen tekemiseen ylipäätään, totta kai kaikessa on vaikuttanut, mutta oletko enemmänkin keksinyt jotain uusia juttuja, mitä sä oot tehnyt silleen himassa esimerkiksi? Oletko alkanut kehittää itseäsi, lukea enemmän, mitään tämmöistä? No mä oon aina lukenut aika paljon tälleen. Sinänsä mun arki ei ole ihan kauheasti muuttunut, koska meidän podcast Sonnin takka pyörii edelleen ja mä oon käynyt studiossa enemmän. Tosi kova. Tietenkään ei voi sanoa, että kuinka paljon biisejä tulee ulos, mutta ollaan me varmaan reilu 10 demoa tehty tän aikana. Okei, dope. Ja hyvä, että on niinku aikaa tehdä mussaa, se on kaikille artisteille tärkeää. Onko tää sun harrastuksiin vaikuttanut paljon? Sulla on tuommoista kovaa niinku kamppailulajihistoriaa ja myöskin koripallohistoriaa. Äijän selkeä fani. Käyt sä pelaa vielä? No nykyään vaan silleen pääsääntöisesti katukorista ja joskus jotain random höntsäämistä, jos johonkin vuorolle saa itsensä tungettua. Ja no kamppaileen ei ole päässyt ja en mä oikeastaan mennyt salillekaan. Niin liikunta on nyt jäänyt kyllä vähän ja toivottavasti se ei näy nyt vielä ihan kauheasti. Mutta ei todellakaan. Mulla oli hyvä orastava tuolla kesäkuntadietti menossa. Ja sä olet donki tänä kesänä, olisi mennyt, eikö niin? Ihan varmasti. Kaikki olisi mennyt tänä kesänä, mutta sitten tuli korona. Niin todellakin. Jäbällä oli eka levy tullut 2013. Miten musaura ennen sitä? Mistä sulla on niinku juuret? Mistä sä oot aloittanut? Mä oon Porvoosta kotoisin. Kyllä. Ja mun ensimmäinen soloalbumi tuli 2013. Mun ensimmäinen albumi tuli 2003. Mulla oli semmoinen bändi kuin Näkökulma mun broidin kanssa. Ja sit mä kuuluin semmoiseen kollektiivin kuin A04, missä oli nykyinen levyyhtiö Muguli MGI, Henry Lantz, ja siinä oli muutakin jengiä, niin sen kanssa julkaistiin yksi albumi, ja sitten Näkökulmalla tehtiin 4, ja et mun eka soolo-albumi oli, oliko se nyt mun 6. levy. Wow, okay. Niin me aloitettiin Porvoossa, just mun broidi Ola, niin se teki biittejä ja räppäsi, ja se nyt oli hauskanpitoa, siinä oli paperiteitä, ja joka on mun broidin luokkakaveri ollut ja me ollaan oltu samassa päiväkodissa ja tälleen näin. Niin sitten löytyi kaikkea samanhenkistä puuhastelijaa siinä ja tehtiin ja sessioitiin kimpassa ja pikkuhiljaa oikeastaan koko kaveripiiri rupesi muodostumaan sen ympärillä. Niin. Tosi kova. Me vähän väiteltiin tuossa aiemmin ennen kuin alettiin kuvan tästä Suomen räppikapitaalitittelistä. Mä pitäin sitä Jyväskylän, koska mä oon kaupungin äijä. Äijä oli vähän eri mieltä tuosta Porvon statuksesta siinä. Millainen skene niin kuin rappin suhteen Porvoossa on ollut silleen, vaikka silloin 2003, kun jäbä aloitti? No siis tuolta, Porvoossa on ollut hyvin niin kuin vahva räppiskene. Niin kuin mua vanhempia tekijöitä, siellä oli kumminkin Kapasiteettiyksikön Tasis, Jussi Valuutta, Timo Pieni Huijaus, C-mies. Sitten meidän ikäpolvesta minä, Broidi, Papru. Sitten siellä oli, ne ei ole enää aktiivisia, mutta oli aikoinaan tosi kovia, Dompi ja Jam. Oh, Dompi, Eddie heitti sit viime viikolla, se oli se kova inspis. Joo, Kosti on siis ihan superdope. Jos sä katot tätä, niin räppää lisää. Tule takaisin, Kosti. Mäkin haluan kuulla lisää, Salle, ja pitää kaivaa ne kaikki vanhatkin. Jos lähdetään tähän nykypäivään, sulla on tulossa uusi biisi ensi viikolla, eikö niin? Joo. Haluatko avaa sitä vähän, millainen track tulos? Aika kitaravetoinen, akustinen, mä laulan aika paljon. Sen biisin nimi on Mantra, ja se oli itse asiassa ensimmäinen biisi, minkä mä kirjoitin näissä mun koronasessioissa. Me ollaan vaan kutsuttu näitä nyt karanteeni keskiviikoiksi. Niin
se oli eka biisi, minkä mä tein. Ja ei se suoraan kerro tästä tilanteesta, mutta kyllä se epävarmuus ja ahdistus vuoti kovasti siihen tekstiin, että joo. Kuulette sitten kohta. Todellakin kaikki odottaa innolla. Sä sanoit sun kitaravetoinen biisi, niin onko sun biisien tekoprosessi silleen muuttunut vuosien varrella isostikin? Siitä kun sä sanoit, että aloitte 2003 niin kuin friendien kesken sessaamaan, tekee semmoisen, niin kuin, sanotaan aika perus, varmaan freestyle-pohjaisiinkin paljon, niin, ja sä teet nyt tämmöistä kitaravetoista laulukamaa, niin miten sä suhtaudut biisin tekoon nykyään? No mun tekoprosessi ei ole sinänsä juurikaan muuttunut. Mä en oikeastaan melkein ikinä ole esimerkiksi kirjoittanut biisejä himassa, että ne on mulle aina semmosia niin kuin sen hetken juttuja. Hmm. Et sessioidaan vieläkin. Et ennen se oli vaan sitä, että oli Broidi tai MG, joka mä sen biitin kasaan, ja sitten ruvettiin kaikki kirjoittamaan ja katsottiin, millaisia ideoita tulee. Ja nyt oikeastaan mulla on sitten muutama eri tuottaja, kenen kanssa mä työskentelen. Mulla saattaa olla joku fiilis tai ajatus, kun mä menen studiolle, ja sitten mä koitan kertoa mun tuottajille, mitä mä haen, niin kuunnellaan vähän tää referenssejä ja tällaista. Ja sitten ne rupeaa träkkään sitä biittiä, ja mä huutelen sieltä sohvalta jotain ohjeita, ja näpyttelen samaan aikaan tekstiä kasa. Joo, joo. Hyvä. Silleen mä oon oikeastaan tehnyt aina. Joo, joo. Että niinku juuret pysyy. Joo, en mä oikein osaa. Mä oon välillä niinku yrittänyt sitä, että mä oon pyytänyt vaikka tuottajia lähettää mulle biittejä. Ja mä en vaan osaa tehdä biisejä esimerkiksi muiden biittejä. Siinä on joku taika, tietysti, kun sä oot samassa tilassa ja sä pystyt niinku reagoimaan toisen kanssa saman tien, kun tapahtuu jotain hyvää. Joo, tulee just semmonen ainakin, mitä haluu. Ja siis ehkä se on tää mun ADHD-luonne, että mä en vaan osaa tehdä himasduunia. Sit se on se niinku puoli freestyle, mitä mä sit kirjoittelen ylös siinä. Joo, joo. Hei, äijä tiputti tossa joku aika sitten ton Cold Summer Freestyle, eikö jep? Joo. Se oli joku Fabuloksen juttu. Joo. Mutta siis, mä ihan väärähtän. Joo, se on siis Fabun viimeisin levy, tai onko se mixtape vai levy, en tiedä. Okay. Niin se oli kumminkin introna siinä, ja mä fiilistelin jo silloin kauheasti sitä Fabun stygeä. Ja sit se nytten, kun alkoi pyörinyt nettihaasteita, kun jengi on himassa, niin se julkaisi se instrun ja laittoi Cold Summer haasteen pystyyn. Ja äijä vastasi niin kuin pitääkin. Joo, mä tein sen, taisin tehdä ekana Suomessa sen, ja sen jälkeen, kun sit on tullut kyllä siistejä vetoja. Joo, äijä oli mun mielestä tosi kova veto, siis respect siitä. Oh, kiitos, kiitos. Pitää välillä muistuttaa, että osaa räpätäkin. Todellakin. Millaisia vaikutteita sulla on, tai mikä vaikuttaa sun musan tekijänä? Esimerkiksi jos joku tommonen, että niinku teet, se Fabulous droppaa tommosen trackin, tulee haaste, äijä vastaa siihen saman tien, se inspiroi sua, niin varmaan on paljon muitakin vaikutteita. No siis, kun inspistä voi tulla mistä tahansa silleen, että kuka tahansa voi sanoa mulle jonkun hauska jutun, mistä mä kelaan, että tosta saa biisin. Ja mä pyrin tietoisesti, aina kun mä teen vaikka levyä, niin mä en kauheasti kuuntele esimerkiksi räppiä silloin. Että mä saatan tsekata, mitä tulee, mutta mä tietoisesti koitan olla altistumatta sille. Ja kuuntelen itse asiassa aika paljon kaikkea muuta musaa. Joo, ymmärrän ihan täysin kyllä. Niin, ja yritän hakea sieltä sitten niin kuin musiikillisiä inspiksiä ja kulmia. Joo, se alle löytyy vähän eri. Jos sä luukotat rappia koko ajan, niin sä teet vaan silleen niin kuin samaa, mitä muutkin tekee siellä. No siitä tulee helposti se, että hommat kuulostaa samalta, mutta kuvin tavallaan kyllähän tiedän todella monta kollegaa, ketkä kuuntelee kaiken räppi, mitä tulee ja on tosi ajan hermolla ja ei kuuntelekaan muuta kuin räppiä ja silti tekee tosi freesejä juttuja, ja se nyt sitä tarkoita, mutta mä uskoisin, että mä rupesin väkisinkin alitajuisesti ottamaan sieltä juttuja sitten. Ja koitan välttää sitä. Kyllä. Heitä top 5 MC:t, ei all time, vaan tällä hetkellä. Voi olla, ketä inspaa sua eniten, kautta ketä on vaan kovimpi jäävä mielestä tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Just niin. No siis mä sanon aina Jay-Zin, koska se on. Okei. Okay. Mä sanon myös aina Big Punisherin, koska se on mun isoin vaikute MC:n alue, joskus nuorena, että sen tyyliin mä opiskelin. Juuret pysyy. Joo, sitten MC:tä. Kendrick Lamar. Kova. Nyt ollaan kolmessa. Nyt hämmenen ja sanon suomalaisista Kuben. Okei. Okay. Kova valinta. Mä tykkään tosi paljon. Kuka olisi nyt semmonen?
Nämä top 5 on ihan kauheita, koska ne vaihtuu mun päivittäin. Siis jep. Mut just mä voisin trollata ja sanoa Will Smithin, koska mä kuunneltiin just tota... Onko siltä kuin uusi track? Siis kun Joyner Lucas teki tämän Will-nimisen biisin, niin siitä tuli nyt remix, missä Will Smith räppää siihen ihan aivan saatana hyvin vielä. Niin heitetään tämän päivän top femmaan Will Smith. Ok, siis... Se ei ole enää huomisen top femmas, mutta tämän päivän. No todellakin se on ansainnut paikka saattaa. Legenda. Mitä jäbän tulevaisuuteen? Sulla tulee ensi viikolla uusi biisi. Mitä sä ootat niin kuin tulevaisuudelle tällä hetkellä? Myös ulkomusiikillisesti. Mä oon pärjännyt elämässä paremmin silleen, kun mä en odota kauheasti mitään. Okay. Ja totta kai mä toivon, että tää tilanne nyt loppuisi ja elämä normalisoituisi ja sen takia, että ystävät ja tutut pääsis takaisin töihin ja tää hässäkkä helpottaisi. Pääsis salille, sais arjen rullaamaan. Mutta uusi biisi tulee ensi viikolla. Sitten varmaan tuossa kesällä ja syksyllä tiputellaan lisää sinkkuja. Ja nyt ollaan puhuttu, että albumi vuodenvaihteessa, että joko alkuvuodesta tai loppuvuodesta. Sitä ei vielä tiedä, että kun ei se ole vielä valmis. Ja ei muuta, mä koitan pysyä sitten terveenä ja Sonnin taakka jatkuu. Nättiin. Taakka on valtava. Taakka on loputa. Vahvimmat kantaa se. Kaikki otetaan tähän loppuun vielä nopea quickfire. Muutama kyssäri äijälle. Mahdollisimman nopeat vastaukset. IG vai Snappi? IG. Porvo vai Helsinki? Porvo. Jos NBA-kausi olisi pelattu tänä vuonna loppuun, kuka olisi ollut champion? Ei ainakaan Bulls. No ei todellakaan. Porvon tarvo vai Chicago Bulls? Chicago Bulls. Oh shit. Top 3 Jordanit. Neloset, femmat ja ykköset. Onks väreä? Ei. Ait. Hei, me jatketaan pikku hetken kuluttua. Roudataan muutama penkki. Seuraavaksi Palatsi Livessä esiintyy Tuomas Kauhanen. Kiitos. Tervetuloa seuraamaan Palatsi Liveä. Palatsi Live on intiimi ja interaktiivinen keikkakokemus, jossa sä pääset vaikuttamaan keikan kulkuun ja esittämään kysymyksiä artistille. Voit osoittaa tukesi haluamallasi summalla striimin alta löytyvästä lahjoituspainikkeesta. Muista seurata meitä somessa pysyäksesi kartalla tulevista keikoista. Hauskaa keikkailtaa!
mä oon hakenut sua pimeimmistä paikoista, mä oon hakenut sua. Ja mä oon paennut sua kipeimpiin aikoin, mä oon paennut sua. Kun maalta hajoo ja tuntuu et vajoo, sä oot aina siellä, sä oot aina siellä viemäs mua valoo. Kun mä katon, sä pelastat mut pimeästä. Kerrot kuka on, kun en muista mun nimeä. Sä rakastat mua, kun en itse siihen kykene. Ja lämmität mua, kun maailma kylmenee. Whoa. En pysähtynyt veri happeava hetken, vaikka tuntu, et selkä katkeaa kesken. Ja et mieli ratkeaa, soitti lanssi mut hakemaan. Ei enää tanssittu askeltkaan, sä nyt pohjalla sydän vertaan. Oli paha taas bilet yläkerras. Maanantai löin aman yläfemman. Laitto miettiin, miks mä yhä tsemppaan. Ei oo varaa hyytyä, vaikui kykylä massis. Mut miks nyhkyttää massis? Pojat slängää niin, et voidaan myrkyttää stadi. Sä et löydä rakkautta täältä. No. Sä et syö, jos sä et säädä. No. Ei ilmasto rakkaus täällä. No. Joten paljon sulla on päällä. Jo haippi on tänään, teine perässä kaikki jo tänään. Jos aika on rahaa, niin vitut sun kellost. Paljon sun haippi on tänään. Vähän hämää tänään tänään. Älä vaan oo jämä tämäs. Olu hueton väliä tämäs. Räkä lätnä hämärtävät. Viidakko antaa, viidakko ottaa. Nostetaan mallia, revitään sokkaa. Pelaa sun penis, vieri tai noppaa. Feikkaa niin kauan, et siin tulee totta. Sä et löydä rakkautta täältä. Sä et syö, jos sä et säädä. No. Ei ilmasto rakkaus täällä. No. Joten paljon sulla on päällä. Hyvää päivää kaikki, tai iltaa kaikki siellä kotikatsomoissa. Mun nimi on Tuomas Kauhanen ja tässä on mun bändi Kristilliset Arvot. Westside! Ai, onpa tää outo esiintyä ilman yleisöä, mutta toivottavasti te olette siellä sangen runsas lukuisina ja voitte hyvin. Olette pysyneet terveinä. Ja vaikka ei nyt baariympäristössä ollutkaan, niin meidän bändimme, me suosimme juhlimista erittäin paljon, joten ottakaa valitsemaan nautintoainetta ja pitäkää hauskaa. Jos sulla on jointti, pistä palamaan. Kossu ja spraitti, kaada mitä vaan. Silmät ei liiku, mut leuat jauhaa. Anna synteettistä mielen rauhaa. Jos sulla on jointti, pistä palamaan. Kossu ja spraitti, kaada mitä vaan. Silmät ei liiku, mut leuat jauhaa. Anna synteettistä mielen rauhaa. Oh, mulla on vajaa huntti mun tilillä. Mietin et saaks duunia kipinän. Suunnitelmat suuria ja pipit pään. Mut pääseks unelmilla mihinkään? Kun friendien kaa vedetty kuosis toiseen, niin kuin ei huomistois. ADHD-lapset nousu kaudes, kun ei pullaa juomistois. Huolet pois, ottaa yhdellä shotilla huolet pois. Niin korkelle luulisit henkiin tavoitteella toiselt puolet vois. Visio rakeista, uusia paheita. Kiinnostus lähinnä dänkis ja hameissa. Pulla mössä sukupolvet irtoo ilo huumeis. Kukaan meist käy muissa kuin hinto himo duuneis. Lama ajan lapsi, vuorossa osa kaksi. Noin vaan kaikki pääsykkään Nokian osa kaiksi.
kunnia himoa ilman tavoitteita. Aattelin olla oma aloitteena ja sanoin, että jos sulla on jointti, pistä palamaan. Kossu ja spraitti, kaada mitä vaan. Silmät ei liiku, mut leuat jauhaa. Anna synteettistä mielen rauhaa. Jos sulla on jointti, pistä palamaan. Kossu ja spraitti, kaada mitä vaan. Silmät ei liiku, mut leuat jauhaa. Anna synteettistä mielen rauhaa. Kierrelly, kaarellu, koukussa sumus. Kahet, töyskät, kai mä tiedän mistä mä puhun. Friendit sanoo, et pitäis switchaa mun jutut. Kun liiviängät hengää ympärillä kun vanhat tutut. Tiedät sä missä vaiheessa tuli normiks vedellä polla pimeeks? Tiedät sä miks mä en bounceaa? Vaik me tultiin posseen viseen toises kädes kola, toises kädes riite. Mä anna keri moho, moho kun sisek. Mä sano mitä sanois love boy. Shetti tääs ois vaan nakuttaa ja rullaa jos ei leuka oo aloil. Samas kaavas lavoil, pittyneissä kaavois. Mist saa kiksit, pitäskö nostaa tasois? Skarp, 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 minä vaan. En tullu marmattaa vaan. Helposti sortuu mieli, kuo harmaana maa. Kohta linnut laulaa saa, ilo ja valo blandataan. On pidennyt vähän breikkiä, mut spark, spark, spark. Jos sulla on jointti, pistä palamaan. Kossu ja spraitti, kaada mitä vaan. Silmät ei liiku, mut leuat jauhaa. Anna synteettistä mielen rauhaa. Jos sulla on jointti, pistä palamaan. Kossu ja spraitti, kaada mitä vaan. Silmät ei liiku, mut leuat jauhaa. Anna synteettistä mielen rauhaa. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Hei. Tässähän tulee kuuma. Joo, mainitsinko mä, että mun bändin nimi on Kristilliset arvot. Ja tota, siihen kuuluu DJ Isku ja MC Mike. Ja hei, siellä on tullut. Siellä pyydetään, että miksi näistä ne rakastuu renttuihin, vaikka se kysymys. En mä tiedä, se on joku teidän ongelma. Mielipide sisugymistä. En tiedä, jos mä olikin sisugymillä. En mä ole varma. Kai se on hyvä sali. Ja siellä taputetaan sohvalla. Hyvin me vedetään. Hyvin me vedetään, jätkät. Yeah. Me vedetään hyvin. Yes. Kiitos. Ja nyt vedetään sitten lisää ja päästetään pojatkin seuraavaan biisiin ääneen. Ei vielä. Eikö vielä? Ei. Et sä valmis? Ei, mä huijasin. Mä en osaa lukea mun settilistaa. Sympaattista. DJ:s, kun sä tiedät, minne me ollaan menossa, niin toimi matkanjohtajan. Yes. Bum, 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 bum. Oi, Etelä-Helsinki. Taiteilija renttu, mutta mitenkään paha oo. Yleinen ongelma ettei vaan liiemmin varaa oo. Mä tarjon ei usein kuulu mun sanastoon, mut sunkaan nyppii lähinnä se, ettei mul varaa oo. Ja tahtoisin viedä sut pois täältä. Koko maailma vois nähdä, mikä siinä ois väärää. Sovittavat treffit lentokentällä ja arvotaan, että millä lennolla mennään. Ryöstäisin pankin, vaikka et massiin sais. Nyt taas kun pohjalla pyörii pari lanttia, vain se lannistais. Jos ei hätä keinoi keksis, teen pari biisi juomisesta ja seksistä. Olis rahaa taas hetkeks. Veisin sut treffeille Berliiniin ja aamiaiselle Pariisiin. Baby, lähetään liitää. Kiiton raidan asfaltti kiiltää. Wow. Ja me lennettäis New Yorkiin. Mentäis Vegasissa naimisiin. Siihen mun pesot ei riitä, mut keksi miten selvittää siitä. Mä lauman la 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 la. Bum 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 bum. Me mennään Tallinnaan. Bum bumilla Tallinnaan. La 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 la. Bum bum, hey, me mennään Tallinnaan. Bum bummilla Tallinnaan.
Frendis varottelee, et tuun aiheuttamaan vaan tuskaa. Ja et oo täynnä itteeni kuin maatuskat. Me ei enempää vois olla väärässä. Mä säädän massit josta ja lennetään pois. Kliseiden kautta, aamiainen Tiffanilla. Viiden tähden kohtelu, annan mä Piffanillan. Panokset korotin, laitoin just loton kiin. Ja nyt on peukut pystyssä kuin liftarilla. Ja sä sanot, et se on massiivaa. Ei pidä antaa sen ahdistaa. Koska kyllä hätä keinot keksii. Suomalaista melankoliaa tekstiin olis rahaa taas hetkeksi. Veisin sut treffeille Berliiniin ja aamiaiselle Pariisiin. Baby lähetään liitään, Kiiton radan asfaltti kiiltää. Ja me lennettäis New Yorkiin, mentäis Vegasissa naimisiin. Siihen mun pesut ei riitä, mut keksi miten selvitää siitä. Mä lauan la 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 la. Bom, bom. Hey, me mennään Tallinnaan, pum pummilla Tallinnaan. La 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 la. Bom, bom. Hey, me mennään Tallinnaan, pum pummilla Tallinnaan. Olemme saapuneet Tallinnaan. Olemme saapuneet Tallinnaan. Niin, mihin mä jäin ennen kuin mä sanoin väärän biisispiikin? Että, täällä on pojat räppäämässä. Niin, että teidänkin pitäisi näitä räpätä. Kyllä. No niin. Eiköhän sitten vaan tehdä niin. We can do it. Let's mennään aamuun. Sehän passaa. Älä tuu kyselee mitä mä teen. Ne voi esittää niinku nimi ei soittais kello. Jei huolta pojat tulin tänne vaan moikka bello. Hotellin tupa kolme mimi mukaan. Kato tupi on yks neljästä kuin Donatella. Kerro kuka vetää kovemmin. Jengi roikkuu hihastu koittasi huija pokerit. Vaik jokerit on hallus, toverit on taulut. Se on jossain 4.20, poltettiin jo sauhut. Mut se on mitä se on kuin ride. Jos joskus otan breikin niin sä voit pitää paikkaa. Mut kun mä palaan otan omani takas. Kyllä sä näet että ketä jengi haippaa. Meidät erottaa vaan vipin köysiä ihan vipun isot pallit. Poika ota malliin kun valkkaava. Nuoret naiset kuolevaisten puolet. Niin ei kosketa kuolevaisten huolet. Ja jokainen mesta mihin mä saavun. Jokainen mesta mihin mä meen. Jokainen kerta menee aamuun. Älä tuu kyselee mitä mä teen. Se mitä sä kuulit onkin totta. Paikka ammuttuu mä täyteen. Jokainen kerta menee aamuun. Älä tuu kyselee mitä mä teen. Myy viidettä vaikkei no Elisal töis. Vaikka aamul pääs tuntuu mut kannatti. Ku voi räppää ja bailaa, kutsu mun sammatti. Poju pidä likas taski, tai se kato munkaan. Kato läsnäolo. Liks ei 99 ämmä ja saada saa lippikse. Hyväs duunis ei pää hajo. Me oikeesi töihin ne tään sanoo sen. Niin ne kunnelmoi uraa mä luon sitä. Mut ne kuuntelee domppaa mä juon sitä. Ei. Turra sitä masistella, vai kyövuorokasist femmaa? Femma? Tuotin bilet, vietin naiset, taas pedet parkkuu. Joka ikinen kerta tää menee aamu. Jokainen mesta, mihin mä saavun. Jokainen mesta, mihin mä meen. Jokainen kerta menee aamuun. Älä tuu kyselee, mitä mä teen. Se mitä sä kuulit, onkin totta. Paikka ammuttuna täyteen. Jokainen kerta menee aamuun. Älä tuu kyselee, mitä mä teen. Hisko! Suomi, heräsin juuri. Muistin, että eilinen meno oli hurjaa. Oli taas mahtava keikka ja nyt ääni on kähenä ja kurkkua kuivaa. Aamulla paita ja henkseli tikisenä, kun veto on jättänyt henkeeni pihisemään. Aamupalalla tankataan, kun elämä tie päällä voi tuntua rankalta. Maisemat vilisee, laaksoja, metsien, merta ja ranta. Saavutaan paikalle, kassassa kilisee. Vallataan mesta ja merkataan karttaan. Jos ei tänään koita kuolema, niin voidaanhan me vetää sama vielä huomennakin. Ympäri vuoden, ympäri Suomen. Juhlitaan niin kuin ois synttärit huomen. Jokainen mesta, mihin mä saavun. Jokainen mesta, mihin mä meen. Jokainen kerta menee aamuun. Älä tuu kyselee, mitä mä teen. Se mitä sä kuulit, onkin totta. Paikka ammuttuuna täyteen. Jokainen kerta menee aamuun. Älä tuu kyselee, mitä mä teen. Älä tuu kyselee, mitä mä teen.
Älä tuu kyseleen, mitä mä teen. No nyt kun me annettiin teidän kerran räpätä, niin MC Maiki. MC Maiki. Nyt on vuorosi esittää soolokappaleesi. Kyllä. Ne, jotka on kuullut, tietää tämän. Ne, jotka ei ole kuullut, tämä on edellisin sinkku, joka tuli viime vuoden lopulla, joulukuussa. Tämän nimi on Mä en pelkää pimeet. Voitte käydä Spotify-settimässä tai YouTubesta musavideo. Onko te hieno musavideo? Katsotaan, miten tämä menee. Mä en pelkää pimeet, vapauta sun pedot kahleist, kun mä en pelkää pimeet. Mä näen demonin siivet sun varjoist, näytä mulle mikä sä oot. Sä oot tää ääni mun päässä sanoo, et mä en pelkää pimeet. Oot ensimmäinen, joka sanoo noin. Noin. Ensimmäinen, joka pyytää kääntää valo pois. Ainoa, joka näkee nää demonit mun olkapäällä. Vainot, jotka särkee pää, pelko niin kun ollaan tää. Mut haluet niiden kamaan päälle luo taivaansa. Ainoastaan tietää, mikä helvetti mua vaivaa. Tai minne mee kue vastaa. Huomaat, kun ei toisiaan katse ja puheet vastaa. Aina mieti, millä pois pahan olo sais. Sit sä tuut ja korjat musta kokonais. Eiks tuu se tunne, et kot jotain pahaa tapahtuu. Kun kerron, ettei muuhun kande rakastuu. Hengitys pakahtuu, silti koputat ja pyydät, et mä avattuun. Eka kertaa tunne toista kohtaan yhtään mitään. Sä sanot mulle nää sanat, kun astut ovesta sisään. Mä en pelkää pimeet, vapauta sun pedot kahleest. Mä en pelkää pimeet, mä näen demonin siivet sun varjoist. Näytä mulle mikä sä oot, tää ääni mun päässä sanoo. Et mä en pelkää pimeet. Kun mä en pelkää pimeet. Mä näen demonin siivet sun varjoist. Näytä mulle mikä sä oot. Tää ääni mun päässä sanoo. Et mä en pelkää pimeet. Sä haluut tottua tähän pimeeteen ja tuntee mut. Avaamalla tunne lukot, jotka sulkee mut. Tänne ovetaa, jossa haamut odottaa. Et sä löydä perille ja saat mut kokonaan. Sä tarjot synnipäästöön samalla kuin muut tee. Oot ainoa, kelle haluun aivoa tunteet. Haluut peittää mun jäljet, mä peittää nää jäljet. Kysyt, miks tän puolen päädyin heittämään tänne. Olin esimerkki, miten epäonnistutaan. Mietin kuka on, ne sanoi, etten olis kukaan. Mut eniten on syntänyt mun peilikuvaa. Kaikki mitä olin heitin hukkaan. On halunnut vaan lopettaa kulkemisen sokena. Oot ensimmäinen ja viimeinen, jonka noteraa. Nyt ymmärrät, miks on sulkeutunut ovetaa. Kuiskaat nää sanat mulle ja halat kovempaa. Mä en pelkää pimeet, vapauta sun pedot kahleis. Kun mä en pelkää pimeet, mä näen demonin siivet sun varjois. Näytä mulle mikä sä oot, tää ääni mun päässä sanoo. Kiitos, Maiki. Olkaa niin hyvät. Siitä. Siitä sitten. No kun sä asetit ton tunnelman niin hyvin. Ah, siellä on taas lisää. Yleensä ottaa kontaktia. Mikä kello ranteessa? Ei mikään kallis. Ja paljonko nostat penkistä? En tiedä tämän hetken kuntoa, mutta parhaimmillaan semmonen ihan hitusen alle 160. Ja tuota noin. Ha, mikä on sun lempitatska omista? Ne on tähän mitä ne on. Kaikki on ihan kivoin. Jaa. No hienoa nää yleisökysymykset vaan mä aina jäädennässä. Mennään seuraavalle biisille, niin mennään Töölöön, mennään Mekeliinin kadulle. Ei Mekeliinin
katua suunniteltu pääväyläksi. Ja mä luulin näkeväni sut ruukaisimpaan aikaan. Olisin halunnut pysäyttää ja nähdä olitko se sinä, mut teiltä et koskaan löydy parkkipaikkaa. Olisin halunnut kysyä mitä sulla menee nykyään. Onks ollut mitään pysyvää? Ja radiossa on laulu joka sai meidät aina syttymään. Tuntuu ku oisin juonut myrkkyä. Mä voisin olla nyt matkalla himaa sun luo, baby. Me voitais suunnitella uut vuot. Katso tosi TV, nautti toistemme seurasta. Nyt mulla on toinen kainalo samalla kun mieti seuraavaa. Meillä vois olla koira nimeltä Tupac ja muksu tai pari. Teneriffa olis luksusta, honey. Vaik sä teit mut hulluks ja mä tein sut hulluks. Mä vieläkin mietin ettei me oltu hullumpi pari. Siinä sut nään aina. Se saa ymmärtämään, että tää on vain laina. Vaihteit mut hulluks ja mä tein sut hulluksi, hani. Niin aina, aina ei joutu hullumpi pari. Ja aina siinä risteyksessä, siinä ruuhkaisessa risteyksessä mä mietin. Aina, aina ei joutu hullumpi pari. Mä oon taas siinä risteyksessä, aina siinä risteyksessä mä mietin. Aina, aina ei joutu hullumpi pari. Ei meke liini katua suunniteltu pääväyläksi. Ja kun me erottiin, oli ruuhka-aika. Sulla oli ton evän selän myötä, mietin miten vitussa mä esitän. Ettei tää sattuis lainkaan, koska ei oo viilet olla kadulla itkevä mies. Suomalainen mies, se on sitkeä mies. Sun takia mä oisin varmaan menny oikeisiin töihin. Se sijaan et keikoil poikkeisiin öisin. Ottanut häihin bändin DJ:n sijaan. Uskonut ettei meil mikään mee vikaan. Polttanut vähemmän, käynyt enemmän lenkillä. Ehkä viihtynyt pitempään koulun penkillään. Seko olis näin paljon, olis niin vitu hajalla, mut aina sua rakastan kai tavallaan. Joten turha pohti kaiken tarkoitusta, kun ne laulut, jotka teki mut, kertoi susta. Siinä sut nään aina. Se saa ymmärtämään, että tää on vain laina. Vaihteit mut hulluks ja mä tein sut hulluksi, hani. Niin aina, aina ei joutu hulluksi pari. Ja aina siinä risteyksessä, siinä ruuhkaisessa risteyksessä mä mietin. Aina, aina ei joutu hulluksi pari. Mä oon taas siinä risteyksessä, aina siinä risteyksessä mä mietin. Aina, aina ei joutu. Kivaat sanat, mitkä aplodit. Ei mitään. Koita tuoda vähän sitä yleisöfiilistä. Joo, voi. Otetaanko seuraavaksi yhteislaulut silleen nauhalta? Mennään seuraavan biisiin. Tämä on itse asiassa mun tämän projektin ensimmäinen single. Nimeltään Vastaan tulijoita ja se menee näin. Niin moni tulee vastaan, kuka on se oikein? Niin moni tulee vastaan. Mä oon seilannut satamasta satamaan. Hakenut jotain, joka sais mut taas palamaan. Antanut palaa vaan, kun joku saanut syttymään. Ei vaan saatu liekkiä pysymään. Vaihtanut yksiöitä, pykannut tyhjiöitä. Ollut yksi, vaikken koskaan viettäis yksinöitä. Antanut sen kalvaan, hukuttanut maljaan. Jatkanut vielä päivän, kun ei aamui handlaa. Ettinyt kai oikeat asioita vääristä paikoista. Niin kauan et saa kiksit vaan äärilaidoista. Valehdellut, huijannut, pelannut, pettänyt. Kuka
rakastais mut tehjäks nyt. Kadut kaupungin ovat pitkiä ja suoria, niin moni tarjoaa vain pelkkiä kuoria. Niin moni tulee vastaan, kuka on se oikea? Niin moni tulee vastaan. Ketä sä luulet rakastavas? Miltä sä mut luulet pelastavas? Vaik panen parastani, niin se on silti vaan pano. Mitä muuta sä tahot? Mä voin tulla sun luokse ja leikkiä kotia. Leikkiä sopivaa, feikkiä tosiaan. Puhuu vapaudesta, miten ei pidä omistaa, jos kysytään mitä me ollaan. Ei mitään tosissaan, kuka on se oikee? Kuka on se oikee? Jos kukas kukkaa vaan polkee, kuka on se oikee? Jos kukaan on oikeen, pelkkää pintaa ja loistet. Kadut kaupungin ovat pitkiä ja suoria, niin moni tarjoaa vain pelkkiä kuoria. Niin moni tulee vastaan, kuka on se oikea? Niin moni tulee vastaan, niin moni vastaa tulijoita. Toiset jää hetkeksi ja hetkeksi saa sut loistaa. Milloin vääjäämätön koittaa ja ollaan taas vastaa tulijoita. Niin moni vastaa tulijoita. Toiset unohtuu toisien muistoista poissa. Voiko vääjäämätön voittaa? Oltais muutakin kuin vastaa tulijoita. Kadut kaupungin ovat pitkiä ja suoria. Niin moni tarjoaa vain pelkkiä kuoria. Niin moni tulee vastaan, kuka on se oikea? Kadut kaupungin ovat pitkiä ja suoria. Niin moni tarjoaa vain pelkkiä kuoria. Niin moni tulee vastaan, kuka on se oikea? Niin moni tulee vastaan. Kiitos. Nyt kun vedettiin uusia biisejä, niin mennään seuraavaksi siihen biisiin, mistä oikeastaan mun koko soul-ura lähti. Tätä toivottiinkin tänään paljon, eli 1985. No niin, Mikke oli pikkukaupungin king, ei. Aina halus olla kaikista viilein. Samalla kun opetteli raapusta riimein, se treenas sen skillein eri ringeis. Ostari lapsi tykätti jotain matsiin. Mikke veti homman ja ammatiks asti. Pikku dealeriks ja torpedoks. Sopivasta hinnasta polvet box. Ja lätkästä suvuun kaikkea saa. Vaik vähän väli possulta painetta saa. Jos oma kunto saattaa vähän vaikertaa, niin pari pilleriä sen kyllä vaimentaa. Ja opettajat meistä jo koulussa arvas, ei tosta porukastu nousee ku harva. Synty jää jo pahoilla teillä. Kuka on kertonut meille, et ei meistä tulis muurareita, lääkäreitä suutareita, vaan kadun kumaluusereita, pikurikollisiti me duunareita. Tässä mitään muuteta muuks, elämästä mitään muutenka tuu. Ei tässä mitään muuteta muuks, ei teistä mitään elämää suurempaa tuu. Seiskasta asti olin ihastunut Liisaan, koko koulun kundit piiritti sitä kilpaa. Se tykkäsi esittää ettei pitää, mut vilautti vähän pintaa kun huomasi et joku chigaa. Tyttö tykkää huomiosta ja miesten suosiosta, kokemus löytyy vaikka nuori on. Ja ei mistään oo huoltakaan, ekas kerrasta aborttiin ei vuottakaan. Ja sen jälkeen elämässä ei muu vaihdu, paitsi vuodet, miehet ja bailut. Paitsi vuoteet ja miesten siis kailut, sinne jäi ne ihailut. Ja opettajat meistä jo koulussa arvas, ei tosta porukastu nouse ku harvat. Synty jää jo pahoilla teillä. Kuka kertonut meille, et ei meistä tulis muurareita, lääkäreitä tai suutareita, vaan kadun kumaluusereita, pikkurikollisi pimeä juunareita. Tässä mitään muutetta muuks,
niissä mitään muutetta muu. Se ei teistä mitään elämää suurempaa tuu. Sit tuli se päivä, kun Nikke tapas Liisa, jossa jatkojen jatkoilla jako sen kanssa viivan. Ei se rakkautta ollut, mut kestipä ainakin pitempää kuin illan. Vuoristorataan oli toisillensa liikaa, vaikka oli samaa mieltä, ne sai aikaan riidaan. Mut kuka niitä laskee, kun suhteen voi korjata tekemällä lapsen. Nyt on yhteinen poika, mut ei yhteistä kotiin. Isänsä lailla halus olla aina kovin. Ja nuorena pyöri samanlaisis jengeis. Ongelma alttius periytynyt geeneis. Opettajat meistä jo koulussa, ei tosta porukas tuu nousee ku harva. Synty jää jo pahoilla teillä. Kuka kertonut meille, et ei meistä tulis muurareita, lääkäreitä tai suutareita, vaan kadun kumman luusereita. Pikku rikollisia pimeet juunareita. Tässä mitään muutetta muus, elämästä mitään muutenkaan tuu. Ei tässä mitään muutetta muus, ei meistä mitään elämää suurempaa tuu. Bellissimo. Yeah. Ja niin, kaikki katsojat siellä. Tämähän on siis täysin maksuton tapahtuma, mutta halutessanne voitte tukea meidän bändiämme, voitte tukea tapahtumien järjestäjiä lahjoittamalla jonkun itse päättämänne summan. Ja itse lahjoitan oman osuuteni tästä hyväntekeväisyyteen, koska mun entinen kämppäkaveri, hän siis sairastui tässä tovi sitten ja se on kallista, kun tulee tosi pahasti kipeäksi, joten mä käytän oman osani tästä keikan tuotosta mun entisen kämppäkaverin lääkärikuluihin ja väistäpä mikä siitä, niin otetaan kuva mun entisestä kämppiksestä. Tuleeko sinne kuva? Sinne pitää tulla kuva. Ah, se kuva on siellä. Se on ruudulla. Okei, siistiä. Mä luulen, että se toitan taakse. No, mutta siinä on Milli. Hän on mun entinen kämppäkaverini. Ja hän on nyt vähän kipeä. Joten, jos lähetätte rahaa, niin tiedätte, että ne menee tuolle suloselle pienelle kissalle. Joka on tosi kärttyinen vanha rouva, mutta rakastan häntä silti. Mitäs seuraavaksi tapahtuu? Mantrasta taitaa tulla jonkun uusi voimabiisi. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja milloin MC Mikeilta? Mac Mikey. Milloin Mac Mikey? What up? Milloin sulta tulee uutta musaa? Kesällä. Kesällä? Onks mä kuullut sitä biisiä? Et, mä oon tehnyt sitä vielä. Okei. Okay. Mac Mikeilta tulee biisi siis kesällä. Ja äsken oli uutta musaa, niin mennäänpä takaisin sitten vanhoihin. Mennäänpä klassikko-osastolle. Ja vedetäänpä yksi rakkauslaulu tähän väliin. Miksi naiset rakastuu renttuihin? Sano vaan tuomassa. Miksi naiset rakastuu renttuihin? Kerro siitä. Ollu Anna, Sanna, Hanna, Susanna. Sellas säätö, ettei kovin moni handlaa. Oli baari Mirkku, joka kautta mulle drinkkejään. Ja kyseli, et ollaanko menossa minnekään. Tää joutu skippaa sen yli. Kun toi tanssi ja tipahti mun syli. Ja oli vaikea pysyä pokkana, kun sain tsiigaa, miten se käytti kroppaansa. Ja vaihdoin lento emon lennosta, takaraivos paino mieli, kuva kymppi kerhos. Sit oli juontaja, joka tykkäs räppäreist. Kiva tsiigaa, se vaan puhu liikaa. Se meni huutoon ja haukkumiseen, siitä etten mä kannan vastuut. Vois luulla, et se loppuu ove paukkumiseen, ne palaa aina niinku rahat mun taskus. Miksi naiset rakastuu renttuihin? Mä en tiedä, mut se sopii mulle. Miksi naiset rakastuu renttuihin? Ei mä en tiedä, mut se sopii mulle. Muusikoita, räppäreitä, tatuoitu ja kaljupäitä. Miksi naiset rakastuu renttuihin? Liisoi, lindoi, iinoi, niinoi. Mä luulen vielä kiitestäni liikoi.
Hyvän perheen tyttö, joka tykkäs mun stylist. Soitti aamuyöstä, kirros mun laisiin. Koitti saada mut tossun alle. Mitäs sit kävi? Otin tossu talle. Taiteilija tyttö, joka taiteili, vaiheili, vaikeili. Kaks taiteilijaa menee vaikeeksi. Vado mallin ulkonäöstä oli hajalla. Se ei vaan osannut syödä ja viihty radalla. Oli nuori mimmi, joka digas raastaa. Mut halus omistaa ja tykkäsi draamasta. Täs menee huutoon ja haukkumiseen. Siit etten mä kanna vastuut. Vois tulla et se loppuu ove paukkumiseen. Ne palaa ai niinku rahat mun taskus. Go! Miksi naisen rakastuu rentuihin? Mä en tiedä, mut se sopii mulle. Miksi naisen rakastuu rentuihin? Ei mä en tiedä, mut se sopii mulle. Muusikoita, räppäreitä, tatuoituja kaljupäitä. Miksi naisen rakastuu rentuihin? Vaikka käyttäisin mun koko repertuaarin aina katoamistempuihin. Mä oon täydellinen esimerkki siitä, miksi naiset rakastuu rentuihin. Vaikka käyttäisin mun koko repertuaarin aina katoamistempuihin. Mä oon täydellinen esimerkki siitä, miksi naiset rakastuu rentuihin. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Mä en tiedä, mut se sopii mulle. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Ei, mä en tiedä, mut se sopii mulle. Muusikoita, räppäreitä, tatuoituja kaljupäitä. Miksi naiset rakastuu rentuihin? No kerro siitä! Yeah. Ja mulla on mulla on itse asiassa pieni tunnustus tehtävänä. Moi, mun nimi on Tuomas ja mä en tiedä jääkiekosta yhtään mitään. Ja silti mua pyydettiin tekemään tämmönen juttu. Suomi viekin mestari. Ei mun squad tullu puuhastele, heikko lenkki tai huuhaspede. Ei mitään mitä pitäis josta karkuun tää. Turha parkuu me otetaan nyt haltuun tää. Niin päili soi ihan jees must nyt kas koraan niin etten sanoo nuoreks Teemuks. Ja ne tietää mun nimen vaikka ei aina sitä huomaa. Huutaa hyvä luoja vaikka nimi oli Tuomas. Tehän sen niin että sna jää kuka kävi tään. Ei kukaan tullu palatsii häviimään. Mun on pakko vetää pitkä pää tyhjä perään. Paita kattoo näin legendoi ja tehdään ja te huudatte. Vedetään niin, et kaikki kattoo. Tänään nostetaan paita kattoon. Hällä väli vaikka satelee sakkoon. Tänään nostetaan paita kattoon. Sitten vähän hukkometsotaan. Ja kun Suomi pelaa lätkää, se iskee joka jätkään. Me nostetaan paita kattoon. Taidon olla paras, suurista suuri. Tehdä mollista duuri, unelmasta duuni. Voi poika parkaa, hullu usko ihmeisiin. Mentiin vähättely superlatiiveihin. Katos poikaa, se on nousemas piireihin. Voidaan alkaa virittele lippui viireihin. Ei oo mun vika, jos ei taju meidän drivein. Ei oo mun vika, jos ei taju meidän hypeen. Vaikka saadaan se näyttää niin coolilta. Kuisku hiisaa poolilla. Joten game face päälle ja kehään paita kattoo. Nää legendoja tehdään ja me huudetaan. Heeo! Heeo! Vedetään niin et kaikki kattoo. Tänään nostetaan paita kattoo. Heeo! Heeo! Hätä väli vaikka satelee sakkoo. Tänään nostetaan paita kattoo. Squat! Ja kun Suomi pelaa läkkää, se iskee joka jätkään. Me nostetaan paita kattoon. Mun pommit katas johonkin. Oletko hävittänyt pommisi? Kuka on vienyt iskun pommit? There it is. Löytyy viisikon seuraavasta numerosta. No, keikka rupeaa lähenemään loppua. Meillä on enää muutama biisi jäljellä.
Onko sulla jano? On mun vähän. Hitto, mikä aasinsilta. Tän biisin nimi on Jano. Puujalkavitsit tulee kaupan päälle. Tiedät, et tahtoisin mä niin. Susta vierelläni pitääkin. Mut sun on mentävä ku odottaa. Laiva, joka kauas kuljettaa. Sun tulta ei saa sammuttaa. Jos sisälläsi palaa, niin sen pitää vapaasti polttaa vaan. Sen luokse palaa, ketä rakastaa. Pelkäsit, että tää päivä tulis, mut ei asiat mee elämässä niin kuin päivä unis. Mä voin olla se paha mies, jos se helpottaa, mut mitä oikeesti tunnen, en kykene edes kertomaan. Mut en voi jäädä enkä lähtee pois, kun revitään eri suuntiin, niin kumman käden ampu tois. Sit kun maailma on nähty, sit mä voin jäädä. On vaan kaksi reittiä, kumpikin on väärä. Hullun on tehtävä, mitä hullun on tehtävä? On vaan pakko mennä miettimättä, et selviiks ehjänä. Ja sä, jos joku saa mut joskus vielä palaamaan, kai laiva tarvii sataman. Sä tiedät, et tahtoisin mä niin. Susta vierelläni pitääkin. Mut sun on mentävä ku odottaa. Laiva, joka kauas kuljettaa. Sun tulta ei saa sammuttaa. Jos sisälläsi palaa, niin sen pitää vapaasti polttaa vaan. Sen luokse palaa, ketä rakastaa. Jano. Koitan olla hyvä mies, niin kuin äiti opetti. Välkyvissä valoissa nähdä jotain todellista. Haluisit perheen ja miehen, joka olisi himas. Etkä renttu, joka ollut taas jossain juhlimas. Ja mä en tiedä, miten selittäisi sulle, miten rakkaus voi olla niin vittumainen tunne. Oli jo päättänyt, oli käytännös jo poissa. Mut mitä olis nähdä maailmaa ilman toista. Ja hullun on tehtävä, mitä hullun on tehtävä. Jos mun täytyy jäädä, niin sit niin on vaan tehtävä. Kyl mä tahdon sunkaan kodin isolla kuistilla, kuin olis vaan näin kuistilla. Tiedät, et tahtoisin mä niin. Susta vierelläni pitääkin. Mut sun on mentävä ku odottaa. Laiva, joka kauas kuljettaa. Sun tulta ei saa sammuttaa. Jos sisälläsi palaa, niin sen pitää vapaasti polttaa vaan. Sen luokse palaa, ketä rakastaa. Jano. Oletko löytänyt sen pommit jo? Kiitos. Löytyi. Bileet kotikatsomossa, ihanan aito meininki. Hyvä, saatiin bileet aikaiseksi ja aito meininki syntyy nyt siitä, että puujalkavitsit tulee kaupan päälle. Voidaan mekin heittää paidat kattoon, kun kukaan ei ole näkemässä. Oikein. Oikea asenne. Bändimme tukee alastomuutta. Do that. Ja ennen kuin nyt lopetellaan, niin kiitos vielä kaikille, ketkä olette tulleet. Muistakaa, jos haluatte, niin lahjoittakaa rahaa. Kaikki syövät. Kissa saa maksettua lääkärin laskussa, siltä meidän luottotiedot. Ja meillä on kaksi biisiä, eli seuraamaan sellainen kuin sä. Vaikka mä vajoisin pohjalle ja oisin sadassa metrissä, mut jos oot mun vieressä, mun on helpompi hengittää. Ei meidän rakkaudesta sais leffaa tai romaani, missä sankarina eka metskaisi nomaani. Sitten salamaana lähtis jalat alta sydän palavana, tarpeeks rakastama, toisen pystyis parantamaan.
se ei oo meidän story. Meidän keitos on toksisten taipumusten booli. Kun mennään all out tai jooliin, niiden lätäin sovitaan säälinaapureiden korviin. Me rakastetaan, tapellaan, mokataan ja erotaan. Väliin seotaan, sitä me ollaan. Ja kaikki on hyvin, kun kaikki on hyvin. Mut välillä mennään syvis. Ja vaikka mä vajoisin pohjalle ja oisin sadassa metrissä, mut jos oot mun vieressä, mun on helpompi hengittää. Sä oot valo mun reitillä, majakka pimeän keskellä. Jokainen tarvis elämäänsä yhden sellaisen kuin sä. Yhden sellaisen kuin niinku suuri runoilija Sean P sano. You ain't shit, I ain't shit, we meant for each other. Kumpi petti kumpaa eka? Onks väliä muilla kumppaneilla? Et sä ollu mun tai mä ollu sunkaan eka. Kai se on ok välisekoilla. En tiedä susta, mut mä oon tippunut jo laskuist meidän eroissa. Ja tavallaan sun kiukottelu liikuttaa yhä. Kun postit lapus lukee, haista vittu ja sydän. Ja aina koittaa totuuden hetki. Molemmat miettii, et miksei vaan erota lopullisesti. Ja baby, tää voi järkyttää. Mä rakastan jopa sitä, kun kaikki sussa ärsyttää. Ja sitä kai on luottamus, et vaikka kuinka vituttaa, niin tietää, että toinen pitää huolta susta. Vaikka välillä tunteet kylmenee, mut kun vedet syvenee, mä tiedän, että vaikka mä vajoisin pohjalle ja oisin sadassa metrissä, mut jos oot mun vieressä, mun on helpompi hengittää. Sä oot valo mun reitillä, majakka pimeän keskellä. Jokainen tarvis elämäänsä yhden sellaisen kuin sä. Meidän rakkaudessa ois leffaa tai romaani, mut aika monta biisiä siitä saa. Aika ajoin meidän, vaan täytyy ajaa kolari. Joten ota kiinni mistä saat. Vaikka mä vajoisin pohjalle ja oisin sadassa metrissä, mut jos oot mun vieressä, mun on helpompi hengittää. Sä oot valo mun reitillä, majakka pimeän keskellä. Jokainen tarvis elämäänsä yhden sellaisen kuin sä. Yhden sellaisen kuin sä. Kiitos. Täällä on lämmin tunnelma. Hot damn! Ja koska kaikki hyvä loppuu aikanaan, kaikki semi-hyvä myös loppuu aikanaan ja kaikki huono loppuu onneksi, niin mennään vikaan biisiin. Mutta mä ajattelin tehdä vähän erikoisempi versio tästä. No? Voit sä isku näyttää, että mistä sun nimi tulee? Tähän me vedetään nyt biisi. Tää vikabiisi menee näin, että wow, hei hetkeksi vielä jää. Wow, me molemmat tiedetään. Mitä me tiedetään? Ettei hei niin, ei tän pitänyt mennä niin. En mistä tahtonut ottaa kiinni, mut sit mä törmäsin enkeliin. Oh no, oi oi ja niin, ei tän pitänyt mennä niin. Aiemmin juoksin mä silmät kiinni, mut sit mä törmäsin enkeliin. Oh no, ja hurrikaanit nimetään naisten mukaan. Sitä mä en ihmettele lainkaan, kun myrskun lailla sä tulit ja menit ja revit mut mukaan. Et vienyt nukkumaan, kun löytäis jotain puuttuvaa. Ja mä en oo lässylää jäbä, tää tuntuu vähän hullulta, kun näin ei pitänyt käydä. Yleensä mun suhteissa lähinnä vaan käydään. Ja niin paljon niitä tyttöjä on, joiden kanssa vois mennä kotiin. Ja vähän niitä tyttöjä on, joiden kanssa vois tehdä kodin. Hei hetkeksi vielä jää. Kyllä se oikeastikin vedetään. Wow, me molemmat tiedetään. Ettei hei niin, ei tän pitänyt mennä niin. Aiemmin juoksin mä silmät kiinni, mut sit mä törmäsin enkeliin.
oh no. Ja hurrikaanit nimetään naisten mukaan aina. Sitä mä en ihmettele lainkaan, kun myrskyn lailla sä tulit ja menit ja revit muut mukaan. Et vienyt nukkumaan, kun löytäis jotain puuttuvaa. Ja mä en oo lässy läjävä, tää tuntuu vähän hullulta, kun näin ei pitänyt käydä. Yleensä mun suhteissa lähinnä vaan käydään. Ja niin paljon niitä tyttöjä on, joiden kanssa vois mennä kotiin. Ja vähän niitä tyttöjä on, joiden kanssa vois tehdä kodin. Hei hetkeksi vielä jää. Yleensä mä pyydän tässä vaiheessa yleensä nostaa kädet ilmaan ja heiluttamaan nyt näin. Te voitte tehdä kotona niin, jos te haluutte, mutta ei oo pakko, se voi tuntua tyhmältä. Meistä ainakin tuntuu, se on yleensä mä, joka tulee ja menee. Menee sen mukaan, mitä ikin tulekaan eteen. Tätä mä en nähny vaan tulevaa, niin upeaa etten kelannu mihin rupeaa. Kun ehkä halusin vaan päätä, vieläkin haluan vaan päätä. Niin oikein, et tuntuu jo väärältä. Myrsky silmässä mietin, mitä mä teen täällä. Mun puolesta toisit muuttaa ineen. Luulin jo, ettei vois muuttaa itteeni hulluun. Miten hommat muuttuu siten, et susta muuttais muuta kuin sukunimen. Ja niin paljon niitä tyttöjä on, joiden kanssa vois mennä kotiin. Ja sä niitä harvoja oot, jonka kaa tahtois tehdä kodin. Hei hetkeksi vielä jää. Me molemmat tiedetään, ettei hei niin, ei tän pitänyt mennä niin. En mistä tahtonut ottaa kiin, mut sit mä törmäsin enkeliin. Oh no, oi oi ja niin, ei tän pitänyt mennä niin. Aiemmin juoksin mä silmät kiin, mut sit mä törmäsin enkeliin. Oh no. Nyt nimetään naisten mukaan aina. Ja sitä mä en ihmettele lainkaan. Niin vaikka sä mullistat kaiken, saat mut pistämään uusiksi taas kaiken. Enää se ei haittaa, et huominen tulee. Te teette huomisessa tupleen. Ja niin, ei tän pitänyt mennä niin. Mut jos tää tuntuu oikein, niin mennäänkö sille? Hei hetkeksi vielä jää. Nyt voidaan olla himassa. Me molemmat tiedetään, ettei hei niin. Pitänyt mennä niin, en mistä tahtonut ottaa kiin, mut sit mä törmäsin enkeliin. Oh no, oi oi ja niin, ei tän pitänyt mennä niin. Aiemmin juoksin mä silmät kiin, mut sit mä törmäsin enkeliin. Oh no, oh, oh. Hei hetkeksi vielä jää. Kiitos. Mun nimi on Tuomas Kauhanen. Tässä on Kristilliset arvot, DJ Isku, MC Maiki. Kiitos kaikille. Yes sir, kiitos Tuomas Kauhanen itsellesikin. Hullu keikka, heittäkää äijät tähän vielä heille sieltä. Ait, kiitos paljon koko Palatsiliven puolesta Tuomas Kauhaselle. Palataan ensi viikolla, silloin meillä on vuorossa F. Jake Heasy kiittää, we out here.